niin. Pelataanpas vähän Arcane Legendsia. Elikkä tää on tämmönen, aika usein tietää tän, mutta jotkut ei. Mutta niinku, kyllä mä oon tätä jonkun verran pelannut semmoisen aikaa, että kyllä mä oon tässä ihan semi. Tai ei mulla, en mä oo mikään vittu rich bitch tai semmonen. Niin. Mutta niinku, mä yritän tässä näin tehdä tästä näitä mahdollisimman pitkän sarjan, mitä niin mä niinku kaikista peleistä keksin, niin teen semmoisen pitkän sarjan niitä ja niin edelleen. Otapas tästä, ne otetaan noita pois, mennään katsomaan mitä Saxpotilla on. Vittu kun nenä on mennyt tukkoon. Niin mä tänään vielä julkaisen 2 yhteensä, eli tämä ja sitten siitä Minimilitiasta niin julkaisen niistä niin pari semmoista hommaa. Niin silleen niinku otapas, vois tehdä jotain. Mä vaikka sanon nyt aluksi vaikka say hello to YouTube. Say hello to YouTube. No, mitäs täällä asialla on? Asiaa. Niin, vittu. Asia oli, mulla on tämmönenkin. 3 tonnia vaikka, kun en mä nyt hirveesti näitä tarvitse. Tai no. Vitun paskas. Mennään vaikka nyt tänne. Ei. No vittu haluu treidata sun kanssa. Crystal Cavaliers. Täällä on näitä ihmeen autoja hämähäkkejä, josta mä en oikein tykkää. Missä mun Abigail? Vittu ei tänne ole. Abigail, saatana, tänne, homo. Noniin. Hämähäkki, tulkaapa. Siellä kato nyt tämmösiä viturumia homoja, satana, minkään helvettiin. What is this? Mä tekee mun damagea jonkun verran. Mutta siis niinku tää peli on aika hullu hyvä. Mä oon pelannut tätä varmaan parisen vuotta. Melkein siitä asti kun tää tuli. Eli semmoista niin. Mutta niinku yksi mun kavereista näytti tän mulle, niin silloin mä aloin pelaamaan tätä. Ja hämähäkkejä. Mikä pois. Katsotaan teille tästä maailmasta. Oi vittu, mulla on tätä roskaa, saatana. Helvetin vittu. Kas vittu tääkin on joku tyyppi. Say hello to YouTube. Ei näköjään reagoi mitenkään. Itse se lol. Elikkä jos jollakulla teistä on hyviä ideoita pelien kannalta, että mistä voisin tehdä videoita, niin sanokaa vaan, niin mä teen niistä semmosia. Ja jos joku teistä haluaa pelata mun kanssa, niin tulee vaan tähän näin. Pyytää mua kaveriksi. Tuolta ylhäältä näkee mun nimen. Tuosta
Tosta noin tohon noin. Jaa. Ainut asia, joka tässä paikassa ärsyttävää on toi vitun jää. Sä kuolet siihen, tai no sä et niinku kuole siihen, mutta niinku nää, jos tässä läheltyvillä on näitä ihmeen tyyppejä, niin you dead, bro. Suoraan sanottuna. Niin tästä näitä. Tuosta noin ton tulipallo. Naapas mä laitan tästä. Älä kuole. Että niin. Semmoista. Avaa se homma. Mene sinä vittu. Perkele. Että tämmöistä. Tää on pari manapottia, niin tästä näin. Tää jätkähän kuolee kohta. Lol. Manat vähän vähis. Siinä. Tapetaan noin tosta. Voi vittu. Tosta noin tommosta. Too hard. Lol. No mitäs vittua? Die bitch. Tää on itse asiassa aika easy. Niin? 8 viet sitten nukulla. Joo. No niin voi vittu se sai nyt jäi. Nonni. Kenen kanssa juttelet? Mä en juttele, mä teen videota. Mene nyt vittuun sieltä jäästä, no niin. Voi helvetin vittu. No otetaan tämmönen näin. Vitun jäät. Varmaan lopetan tän sitten kun ollaan vedetty tää. Tai siis tapettu tää bossi. Älä nyt vaan kuole. Ei oikein riitä range näissä, kato kun tää on ihan täynnä tota vitun jäätä. Hui vittu, mä kuolen.